Hei, tervetuloa tänne Perustava TikTok Liveen. Me ollaan täällä Winpilt-messuilla. Täällä on perustavaa porukkaa paikalla. Winpilt-messut ja tässä mulla on seurassa Jäntin Sampo ja Keton Juha-Matti. Täällä on sitä aika paljon kaikkea muitakin. Mutta tarkoitus on vähän käydä, kun meitä on kyselty tuosta e-kivestä, mikä on ollut meillä TikTokissa ja Facebookissa ja monessa muussa kanavassa, niin on ollut tästä e-kivestä juttua. Ja sitä on sitten kyseenalaistettu ja pietty semmoista, että no näitähän on tehty iät ajat ja TikTok-liveen menossa. Täällä saa nykyään vaatetettuakin. Tänne tuli messuvieraita tähän osasta. Meillä on tuossa live-striimi menossa. Kohta otetko. Kysypä tuolla. Ja niin, tähän tuli vieraita. Vieraita kyselee kasseja, mutta ei ollut nyt. Hei, niin meitä on kyseenalaistettu tai kyselty tästä elementtisokkelista, että onko se nyt oikeasti niin tehokas ja kannattaako niitä tehdä. Me on tehty 90-luvulla tämmöisiä samanlaisia. Niin nyt Sampo lupasi vähän kertoa tästä hommasta, että mikä siinä on hyötyä. Mäpä käännän kameran nyt, niin kuvataan Sampoa välissä. Mitä toi, niin Sampo, mitä mieltä sä oot siitä, jos sanoo, että 60-luvulla tehnyt tai 90-luvulla tehnyt sokkeleita samalla elementtimenetelmällä, niin onko tehnyt? Onko se samanlainen kuin meidän? No niin, moro vaan kaikki, joo. Joo, mullekin sanan, kun mä tulin tälle alalle, että 60 vuoteen ei ole betonielementtiteollisuudessa keksitty mitään uutta. Joo. Ja se oli semmoinen yleinen slogani tuolla noin. Ja alkuun se vähän nauratti, mutta sitten se meinasi jossain vaiheessa vähän itkettääkin. Ja sen takia me lähdettiin vähän puuhastelemaan meille sopivaa tuotetta. Joo. Tuotetta ja kehitettiin tämä e-kivi, elementtisokkeli. Ja toki siinä on paljon samoja elementtejä kuin perinteisessä elementissäkin, mutta sitten siinä on tiettyjä fiksuja ratkaisuja, mitä me on kehitetty tuohon meidän tarpeisiin ja meidän asiakkaiden tarpeisiin. Eli täsmälleen ihan samanlaista tuotetta tuskin kukaan on tehnyt koskaan. Niin. Mutta samantyylisiä varmaan voi olla tehnyt, mutta ei ehkä ihan just tuohon meidän tarpeeseen. Mikä sun mielestä on erityisen, jos se on muutama ihan poikkeuksellinen juttu, mitä ei ole silloin 90-luvulla tehty tai 60-luvulla tai 100 vuotta sitten, niin mitkä on ne? No meillähän idea on tuossa sokkelin liittämisessä, että meillä ei tarvitse minkälaisia valuja tehdä, saumavaluja tai muuta. Saumaraudetteita työmaalla, että meillä on mekaaninen liitos, mikä on patentoitu ja mallisuojattu. Joo. Ja siinä on se meidän idea ja toki sitten kova osaaminen tuosta perustustyöstä, pohjanteosta ja muustakin. Niin siinä se meidän kokonaisuus, mikä on niin varmasti eri lailla kuin monella muulla silloin 60 vuotta sitten. Joo. No, tästä joku kyselee. Otapa mä vastaan tähän välissä. Mä käännän kameraa tässä. Tämä tuote, mistä puhutaan, niin on tämä perustava elementtisokkeli. Perustava on tässä viimeisen puolen. Miten kauan me ollaan kehitetty sitä elementtiä? No vuoden verran, varmaan vuosi sitten niin ensimmäisen kerran aloitettiin. Vuoden verran ollaan kehitetty tätä meidän elementtisokkelia. Ja nyt se on tullut, saatu ensimmäiset pilotit asennettua tänä kesänä. Ja puhutaan siis siitä, että mitä etuja siitä elementtisokkelista on niin tämmöiseen paikallavalusokkeliin verrattuna. Mikä paikallavalusokkelikin on hyvä tuote, mutta tässä elementtisokkelissa on tiettyjä etuja. Ai joku sanoi, että mä oon Sönkkö. Anteeksi vaan, jos mä mun puhetta pääärsyttää, että sit voi laittaa äänet pois. Nämä on Winpilt-messut, eli täällä Helsingin messukeskuksessa on Winpilt-messut. Ja me ollaan täällä perustavalla osastolla paikalla. Tää on tämmönen ammattilaisrakentajatapahtuma. Mutta jatketaan tuosta elementtisokkelista nyt, että niin oikeastaan tässä kun käännetään kamera tähän Sampoon. Niin liitosjuttu on tehokasta, mutta tai se liitostapa on niinku poikkeuksellinen. Mutta sitten toinen, mitä tuolla on näkynyt semmoista kommenttia, että pitäähän se jossakin tehdä se elementtisokkeli. Työmaalla sillä pystytään 4 tunnissa, mutta sitten mikä se kokonaisprosessitehokkuus aika on, niin onko se tehokas sun mielestä, onko se kokonaistehokkuus siinä elementtisokkelissa? No joo, totta kai se pitää paikkansa, että se pitää jossakin se elementtikin tehdä. Ja se tehdään meillä tehtaalla tuolla Lammilla. Ja keskitytään siihen, että se tehdään tehokkaasti ja mittatarkasti siellä. Mutta ehdoton etu on siinä, että se työmaan läpimeno, mikä on niin kuin kriittinen kokonaisuudessa, niin saadaan nopeaksi. Ja siihen liittyy muun muassa semmoiset, että kun meille kaivinkone tulee tontille, se voi tehdä pohjat. Me asennetaan siihen kivet päälle ja se voi tehdä esimerkiksi sokkelin sisätäytöt ja ulkopuolen täytöt saman tien. Ei tarvitse lavetilla kuskailla autoa, konetta eestakasi. Ja tämän tyyppisiä juttuja, mikä lyhentää sitä koko työmaan läpimenoaikaa niin, merkittävästi. Paljon sä ajattelisit, pystyykö sitä prosentteina sanoa tai havainnollista, paljon se kokonaistehokkuus kasvaa elementtisokkelin myötä niin sinne työmaan niin läpi, jos rakennetaan taloa, että sitä, pystyykö sitä arvioimaan? No ei nyt prosentteina ole sitä laskenut, mutta jos vaikka verrattuna paikalla valuu, että kyllähän se niin kuin vähintään
kahden päivän homma kaikki ne muotin purkuun ja on tuommoinen omakotitalon sokkelin tekeminen työmaalla ja nyt mitä on noita e-kiviä laitettu, niin se on semmoinen 4 tunnin homma kokonaisuudessaan. Joo. Aivan. Ja tässä joku kysyy, että kuinka te yrityksenä vähennätte hiilidioksidipäästöjä, niin eikö tämä ole yksi nyt tämä, että me tehdään elementtisokkeli, niin eikö tässä vähennetä vähän yli hiilidioksidipäästöjä? No joo, se on ollut yksi meidän tuotekehityksen niin kuin kärkijuttuja tuossa, että me on lähdetty miettimään sitä tuotetta semmoisesti, että siinä olisi niin kuin mahdollisimman pienet CO2-päästöt. Muun muassa huomattavasti vähemmän betonia on tässä rakenteessa ja sitä kautta sementtiä. Joo. Mitä perinteisessä tämmöisessä sokkelielementissä tai paikallavalusokkelissa on. Joo, oliko se, niin... se on selkeä kehitysjuttu, mitä me on lähdetty miettimään ja siinä me on saatu jo hyviä askelia nyt. Ja edelleen totta kai tuotekehitys jatkuu, tähän ei pysähy ja mietitään niitä ratkaisuja. Niin oliko siinä, että siinä on vähemmän betonia? Ja... Joo, siinä on, voi nyrkkisääntönä heittää, että 20% varmaan pienemmät CO2-päästöt, mitä laskennallisesti ollaan laskettu tuommoiseen perinteiseen ratkaisuun verrattuna. Joo. Niin jos teillä tulee tuonne niin kysymyksiä, niin kysykää vaan, niin, että jos tulee muitakin tästä hiilidioksidipäästöistä. Tässä on tämmöinen kysymys, että kuinka kilpailuhintainen elementtisokkeli on tavalliseen sokkeliin verrattuna, niin onko tähän niin kuin hintaa vai onko enemmänkin tämä kokonaistehokkuus, mikä työmaalla läpinimellossa ja tämmöisessä kasvaa? Niin, siis me ollaan lähdetty kehittämään semmoisen kokonaisläpimenon aikaan soveltuva tuote ja siinähän on selviä etuja, mitä jokainen voi sitten omalla työmaallaan niin kuin laskea euroiksi. Et esimerkiksi meillä on niin kuin pinnan laatu ihan eri tasoa, mitä se on perinteisessä paikallavaluratkaisussa. Se on niin kuin yksi juttu. Sitten nämä, mistä puhuttiin, ylimääräisiä lavettisiirtoja, tämän tyyppisiä, tai ylijäämäbetonikustannukset, roskien poisviennit tontilta, mitä ne maksaa. Et kokonaiskustannuksena niin vähintäänkin samaan tasoon päästään, mitä nykyisillä ratkaisuilla. Joo. Et totta kai meillä on tuotekehitysvaiheessa tämä vielä ja katsotaan, mikä siitä kustannuksesta tulee loppujen lopuksi. Mutta joo, tällä hetkellä näyttää lupaavalta, että se on kilpailukykyinen tuote ja markkinassa on ollut hyvin kysyntää. Aivan. Ei, onko vain pienrakentamiseen vai käykö isompiin projekteihin? Mitäs tähän sanot? No käy isompiinkin projekteihin, jos nuo meidän tuotemitat niin kuin osuu. Joo. Mitä voisi olla esimerkkejä isompia projekteja, mihin tuo sopisi sun mielestä? No esimerkiksi, jos sulla on kantava maanvarainen sokkeli, vaikka halli, joo, niin jos se on ihan normaali maanvarasta sokkeli, niin miksi se ei pystyisi elementteinä tehdä, jos se on aikaisemmin tehty paikalla valoon? Eikö rivitalot tämmöiset soveltuuko? Joo, kyllä. Joo. Todella viksun kuulunen tuote, toivotaan menestystä. Kiitos vaan. Tuo on meidänkin mielestä hyvä tuote ja aiotaan niin kuin sitä tosiaan niin kuin sanottu, että kehittää. Sitten sitä on kysytty multa tuolla, tai mä en muista missä kanavassa oli, mutta on semmoinen kysymys tullut, kun siinä on 2 eristettä, että jääkö kosteus jotenkin niiden 2 eristeen väliin? Osaatko sä saa sitä vai onko Juhis parempi vastaa siihen? Haluatko sä vastata? No joo, siis me on lähdetty kehittämään sitä niin kuin lämmön eristyksen kannalta niin huomattavasti parempaa ratkaisua. Joo. Ja kosteusteknisesti niin ei siinä mitään ongelmaa. En ole niin kuin kosteusolla asiantuntija, että pystyisin tässä nyt sanomaan, mutta mitä tuossa tuotekehitysporukassa on sitä käyty, niin ei sitä ole niin kuin ongelmaksi kukaan nostanut, että se tuossa tulisi. Okay. Totta kai ollaan hereillä, että jos ollaan, tulee hyviä ideoita sieltä katsojilta niin tai kommenttia aina, niin otetaan palautetta ja kehitysideoita vastaan. Joo. Ajatellaan kysytään, onko Lare messillä? Lare oli eilen messuilla, taitaa olla tänään painamassa duunia tuolla ihan oikeassa töissä. Se on Lare oikeassa töissä tänään. Joo. Me täällä höpötellään tänään. Kyllä. Mut niin sitten joko ekologisuus, kokonaistehokkuus, sitten pinnanlaatu. Sitten on väribetonit. Kuinka mitä sä luulet, tuleeko sille kysyntää, että voi tehdä vaikka värillisenä se ulkopinnan? No nähtäväksi jää, että se on tulevaisuuden juttu, että jos halutaan, niin semmoistakin mahdollisuutta on väläytetty, että voidaan laittaa pigmenttiä betonin sekaan ja tehdään suoraan tietyn värinen kivi, mutta toistaiseksi on tehty vielä ihan betonin harmaata, mikä suurimmalle osalle asiakkaista ainakin tällä hetkellä kelpaa. Mutta se käy onnistuissa nyt meitä. Joo, kyllähän se väribetoniakin tehdään. Toki meillä ei ole vielä lammilla tehty, mutta se on mahdollista. Mä sanon välissä. Tänne tulee varmaan porukka vaihtunut, niin mä kerron taas vähän. Ollaan tosiaan nyt täällä Vintin-messuilla, nää Helsingin messukeskuksessa ja perustava osastolla ja keskustellaan tuosta perustava elementtisokkelista eli e-kiviästä. Se on herättänyt paljon keskustelua täällä TikTokin puolella, sitten Facebookissa ja YouTubessa, ja porukka on ollut sitä kiinnostuneita. Niin
nyt Jäntin Sampo on vastaamassa siihen kysymyksiin, että mitä sen aiheen tiimoilta on tullut. Ja Sampohan meillä vastaa tuosta elementtitehtaan toiminnasta, tosin liiketoimintajohtajana. Mutta jatketaan vielä Sampon kanssa hetken aikaa tästä. Et jos tulee mieleen kysymyksiä, niin saa kysyä. Ja täällä TikTokista meiltä löytyy niin sitä elementtisokkelin asennuksesta niin videoita, että jos et vielä käynyt katsomassa, niin kannattaa käydä katsoa niitä, niin näkee vähän, että mikä tuote siinä on, mistä puhutaan. Niin onko teillä siinä näytillä, millainen pinnalaatu siihen valmiiseen tuotteeseen tulee? Se TikTok-video, jolla meillä on, mutta ei ole varmaan, niin onko tuossa, meillä on tuo sokkele? No, siinä on varmaan lähelle, mutta siis se idea on siinä, että me valetaan niin kuin teräsmuotissa, teräsmuotti pöytää vasta se pinta ja vaakavaluna pöydällä, niin se on huomattavasti parempi pinnanlaatu tulee kuin sitten korkeana pystyvaluna vanerimuotilla niin kuin työmaalla. Joo. Et se on, sen varmaan jokainen rakentaja, kuka on betonikas leikkinyt, niin tietää. Joo. Et joo. Tokihan me pystytään paikallavalunakin niin kuin hyvään pinnanlaatuun, sellaisen standardin, mikä niin kuin kelpaa, mutta on se niin kuin napsun parempi, kun se tehdään tuossa elementtitehtaalla sisällä. Aivan. Ja sitten me on se betoni, mitä me käytetään siihen ulkokuoreen, eli siihen näkyvään pintaan, niin me on sitä kehitetty tuossa sitten lammilla, että saatu siitä semmoinen kura, mikä näyttää niin kuin hyvältä. Mun muistan, että Kläppi puhui siinä jossain aiemmalla videolla, että siinä oli se betonilaatu, se on jotenkin kovempaa kuin normi paikalla valossa. Onko siinä jotenkin eroa siinä betonilla? Ei ole kovuudessa merkittävää eroa, että vastaavan tyyppistä. Joo, aika sama. Tyyppistä betonia. No, mutta kun tässä kysytään, että onko se pinnanlaatu, mutta ei meillä tosiaan valitettavasti meillä ei ole tässä niinku vertailtuna paikalla valu ja se elementtilakki, mutta siinä videolla näkyy jonkin verran nyt tuossa TikTokissa, jos käyt katsoa siitä, että minkälaista se on. Miten sitten tuo, jos minulla joku kysymys, tämä hetki miettii, että mikä se oli liittyy siihen valmistukseen, niin nuo toleranssit, kun puhut, että siinä on vissiin muutama millin tarkkuudella se toleranssit, että saadaan se elementti osumaan työmaalla sitten, vai oliko se näin? Joo, totta kai se pitää saada niin aina rakennuksen runkoon osumaan mitat ja siinä mittojen mukaan tehdään sitten. Joo. Elementit on se sitten meillä tehtaalla tehty perustus tai paikalla valuna, niin ne tarkasti se pitää tehdä molemmat. Joo. Et siinähän ei ole niinku eroa, että se pystytään tekemään. Joo. Elementtinä tarkasti ja myös paikalla valuna tarkasti, että se on ihan perusjuttu meille. Joo. Miten se varmistetaan siinä tehtaalla, että se on niinku ne oikein kokoiset kivet, että ne loksahtaa sitten sillä meidän liitosmenetelmällä kohikkaan? Joo, meillä on totta kai sitten muottimitat pitää olla hyvin tarkat, kun sitä tehdään. Ja sitten meillä on ne liitoskappalet on silleen mietitty, että se on niin kuin helppo valuuteknisesti, että ne pysyy paikalla jo aina samassa kohtaa, ettei tule mitään elementtien porrastuksia ja muita. Joo. Muita. Ne on mietitty silloin tuotekehitysvaiheessa, että ne on helppo myöskin siihen valupöytään vasten laittaa ja saadaan niin kuin toleranssit kuntoon. Jos on kysytty, onko näitä hirveästi asenneltu? Paljon se on asenneltu? Meillä on tässä nyt syksyllä, niin en muista onko kaikkia asennetta, mutta kymmenkunta kohdetta on niin kuin tällä nyt myyty. Joo, ja tänään teit kaupat justiin. No joo, justiin paskattiin kättä tuossa yhden rakennusliikkeen kanssa. Että ja ymmärsin, että monet talonrakentajat ja että ne on ollut, niin talotehtaat on ollut kiinnostuneita tästä tuotteesta. No joo, hyvä pöhinä on kyllä ollut, vaikka ei ole niin kuin kovin isosti lähdetty vielä markkinoimaan. Tuossa justiin Antikas puhuttiin, että pienimuotoisesti tälleen vähän video silloin ja toinen tällöin ja vähän työmaalla. Ei ole tämmöistä isoa lanseerosta tehty. Ja lähdetään nöyränä varovasti kuitenkin liikkeelle, että halutaan pilotoida, tehdä muutama kymmentä kohdetta, että me tiedetään, että oikeasti toimii ja hierotaan se tuote niin kuin kuntoon ja sitten painetaan kaasua sen jälkeen. Että se on ihan normaalia, fiksua tuotekehitystä, mitä me on perustavallakin aikaisemminkin tehty. Joo. Tuommoinen, että jonkin verran asenneltu, mutta ja ensi vuonnahan on tarkoitus tehdä aika paljon enemmän kuin tänä vuonna. Ja mehän on niin kuin jo useita vuosia sitten tehty ensimmäiset niin kuin sokkelielementtikohteet. Niissä oli tuo liitosmenetelmä vähän toisenlainen, että silloin me vaan testattiin, että miten se ylipäätään toimii ja saadaanko pohjat tasattua riittävän hyvin ja tämän tyyppisiä juttuja. Me silloin testattiin se ja tultiin siihen lopputulokseen, että se onnistuu. Joo. Et silleen, että ei ole ihan tuore juttu, mutta nämä viimeisimmät detaljit ja muuta niin on tänä vuonna kehitetty. Tässä kysytään, että onko teillä omat asennustiimit vai käytettekö ostettua voimaa? Omilla porukalla tehdään. Että eikö teillä ole yksi nosturi, hiiappikuski ja kaksi asentajaa tämmössä? Joo, kyllä. Kyllä, että asentaja pari työmailla ja sitten hiiappikuski, että nyt me tuodaan samalla autolla kivet ja siinä on hiiappi ja nostellaan ne paikalle. Että toki tontista riippuen, että joskus joudutaan ottaa isompi nosturi ja joskus pärjätään pienemmälle, jos päästään ihan viereen. Joo, sitten siitä tuli semmoinen mielenkiintoinen kommentti, kun joku kommentoi tuonne meidän
TikTokki tai mä en muista minne se oli, mutta tietysti kusee siihen tasausiekkaan, niin se lähtee pois, mutta pysyykö se siinä paikalla se tasausiekka? Että ei se kusemalla varmaan lähde siitä. Ei lähde, että sehän pannaan niin kuin maanpinnan kanssa tasalle, joo, että mihin se sieltä juoksisi. Toistaiseksi on tehty tasamaan tonteille nämä, joo, ensimmäiset kohteet, mitä on, että siellähän se pysyy. Eikö se aika ohut kerros kuitenkin sitä tasausiekkaa? On. Oliko siitä laadusta jotain? Jos on hyvin tehty pohjat, niin ei siihen niin kuin kovin paljon sitä tarvitse. Mm. Oliko siitä jotain sitä laadusta, miten se tasausiekka on, kun sitten joku kysyy, että mitä se niin kuin on? Joo, no periaatteessa niin kuin tommonen ihan filleri tai sitten kivitukka. Joo, et niin, ihan niin kuin peruskamma. Hyvin ohut kerros laitettu sitä siihen. Joo. Toki vaatii, että maanrakenteen on hyvä, että saa niin kuin pohjat tehtyä suoraksi. Joo. Sit, jos siellä on 10 senttiä heitot, niin sittenhän se ei onnistu. Sitten se pitää korjata ensin se pohja. Joo, aivan. Tuleeko sieltä, mä käännän kameran välissä taas muuhun? Niin... Tietenkin talvirakentaminen. Niin, miten se talvirakentaminen? Talvirakentaminen, niin sehän on, jokainen tietää, että pakkasessa se valaminen ei ole aina niin kivaa. Et me pystytään se kyllä tekemään tiettyyn pakkasrajaan asti, mutta ei se niin helppoa kuin kesällä. Et sitten kun me tehdään nyt sisätilassa lämpimässä valmiit sokkelita, tuodaan vaan tasatulle sorapedille talvella, niin se asennus on ihan sama kesällä tai talvella. Joo. Et toki pitää olla sitten lumeton ja jäätymätön pohja, että hyvin peitelty tai suojattu mihin tuodaan. Mutta. Ja sitten siinä pääsee saman tien sitten tekemään routaeristykset, täytöt ja muut, että saadaan suojaa se pohja. Aivan. Siinä on siinäkin mielessä tuo. Sanon tähän väliin. Nyt ollaan tosiaan Winbuild-messuilla. Meillä on tässä jonkin aikaa pidetty live Jäntin Sampon kanssa ja puhutaan perustava elementtisokkelista eli e-kivestä. Tämä elementtisokkelihan on niin kuin perustava uusintainen tuote uutuus, eli tehdään tehtaalla elementeistä tuonne sokkelikivet ja sitten siinä on semmoinen patentoitu liitosratkaisu ja sitten se asennetaan työmaalla muutamassa tunnissa. Niin sitä käydään nyt Sampon kanssa läpi. Ja jos nyt tässä vielä hetken aikaa ollaan tässä liveessä, niin jos tulee kysymyksiä tuohon, niin tuohon kommenttiketjuun vaan kysymyksiä, niin vastaillaan sitten sen mukaan, että mitä osataan. Kyllä Sampo tuntuu aika hyvin tämän tuotteen tuntemaan, kun on ollut mukana tuotekehityksessä. Niin, mutta jatketaanpa vielä. Saako tästä esitteestä yhtään esiteltyä tätä? No joo, siis tuotteen nimi on e-kivi. Esite on lanseerattu nyt tänne messuille, että tämä todennäköisesti tulee meidän nettisivuille myös ladattavaksi. Ladattavaksi, ainakin paperiversiona saa, että jos joku on messuilla käymässä, niin tulkaa käymään standilla ja hakemaan. Tässä on aika paljon perusasioita toisella puolella kerrottu sitten, mitä puhuttukin Antin kanssa tässä. Että. Joku sanoi, että Jason Statham perustavalla duunissa. Mä oon vähän niin kuin Stathamin, mutta mä en ole ihan yhtä riskejä. Mä en tiedä, onko mä yhtä valovoimainenkaan. En tiedä. Se on jo katsojan päätettävissä, onko mä yhtä valovoimainen. No. Mutta Statham ei sönkkääkään näin paljon. Tästä perustavaa elementtisokkelista puhutaan, katsotaan sitä. Katsotaan, jos sitä näyttää kameralle, niin pystytäänkö sitä yhtään demonstroimaan. Tässä on esitteen niin kuin sisäpuoli ja ulkopuoli. Näytetäänpä noita pikkukuvia, katsotaan, jos sitten zoomaa tuohon. Eikä nämä elementtisokkeli perustuvilla asennetaan tuolla hiiapilla paikalle ja siinä käytetään, mitä tästä voi sanoa? Se on yksi liitoskappale, millä me liitetään ne elementit yhteen. Yksi niistä. Joo. Ja se on niinku, tää on kans niinku tommonen tosi meidän käyttöön kehitetty alumiinirakenne. Kyllä. Ja sitten tässä on, mitä tästä voi sanoa tässä? No siinä näkyy elementin pää, eli me liitetään, siinä näkyy tommonen ura siinä elementin päässä. Ja jiirin tähän, eikö sinä tähän aina jiirin? Joo, toi on nyt 45 astetta toi nurkka. Et sit voi olla suora liitos, jos keskellä seinää jatketaan elementtiä. Joo. Ja tuossa näkyy tuo fillerihiekka tai mitä se olikaan sitten. Niin, kuinka tarkkaan tämä pitää olla sitten tämä rako, että se tulee oikein? No joo, se tehdään tehtäällä aina niin aika lailla millilleen, että pöytää vasten tuo päätykappale laitetaan. Että siinä no, onko tämä niin alumiinia kanssa tämä? Joo, se pääty on. Joo. Se on niin kuin siistiä, se jää ulkopinta myös tosi siistiksi. Että se liitos, se sauma, niin se on kehitetty silleen, että se on oikeasti nätin näköinen. Että se on siinä. Joo. Siisti sauma myös ulospäin, että sitä ei tarvii niinku sitä pelätä, että se olisi joku ruma. Onko tämä valmiina nyt tämä sauma? No joo, tässä näkyy tämä ulkopinta vähän tuo teksti edessä, mutta tuossa tämä on niinku siisti liitos, on se sitten tällä suoralla osalla tai tässä nurkassa. Niin. Tuleeko tähän jotain uretaania vielä sitten? No siinä on tiivisten välissä, sitten täytetään niinku uretaanilla, että se on lämpö edistetty. Joo. Ja tuosta lämpöarvosta, jos vielä miettii, niin oliko se paljon parempi tämä lämpöarvo, että rakennus tarvitsisi vähän vähemmän lämmitystä kuin?
No on siinä semmoinen ero, kun nykyisiin rakenteisiin, että meillä on eriste tässä heti ulkopinnassa, niin kuin näkyy tuossa vähän huono kuva, mutta näkyy, että se lämpökatko on ensimmäisenä jo tässä, että se ei mene sinne alajuoksu alapuolelle, niin kuin, että se on energiatehokkaampi ilman muuta. Joo. Tässä, mikä on maksimipituus elementillä, onko siinä? No me on tällä hetkellä semmoisia 8-metrisiä on pisimmät, mitä on tehty, että toki pitempiäkin pystytään tekemään, mutta se asennusteknisesti rupeaa tulemaan hankaluudet, että se on nopeampi asentaa, jos se on vähän lyhyempi. 8 metriä, paljon se painaa suunnilleen, se on 900. No en muista nyt ulkoa, että tässä kuvasta tarkistaa, mutta siis aika kevyitähän ne on silleen, että tuollaisella hiiapilla pystyy nostamaan, että ei tarvitse mitään järkyttävää isoa nosturia. Joo, kyllä. Ei muuta kuin jos on jollakin talorakennushommia ja e-kivi kiinnostaa, niin muuta kuin olla yhteydessä meihin, niin laitetaan hanketta liikkeelle ja pääsette sitten omalla tontilla näkemään, minkälaista tuotteesta on kysymys. Että. Ja tosiaan, nyt on hyvä tilaisuus päästä pilotoimaan perustavaa e-kiveä ja muutenkin perustavan palvelun. Meillä on perustavalla lanseerassa tuon perustavan nollakorkopalvelun, niin missä me tehdään sitten maatyöt ja perustukset. Kokonaisurakkana. Onko tullut hyviä kysymyksiä? Ei ole tullut kysymyksiä, mutta sanoppa nollakorko ja eikin, niin mitä etua? No joo, siis nollakorko, meidän uusi tuote, Antti varmaan kertokin vähän, lanseerattu tämmöinen kokonaispalvelu. Eli sen pelkän sokkelin sijaan niin me tehdään koko alkuvaiheen rakentaminen sieltä. Asiakas ostaa tontin, on meihin yhteydessä, niin siellä sokkeli yläpintaan asti. Sitten se väli tehdään kokonaan meiltä. Eli maaperätutkimuksesta lähtien sitten kaikki maatyöt, perustusvaiheen hommat, kaikki lupakatselmukset, kaikki tulee siihen pakettiin. Ja kokonaisvaltainen juttu. Meidän nollakorko Länderiltä voitte netistä käydä katsoa. Siellä on hyvin kuvattu se tuote. Mutta siihen voidaan nyt laittaa sitä e-kivi siihen samaan hommaan. Eikö saa viimeisen päälle siistin sokkeli, jos on niin, hieno pinta? Niin, eli saadaan pikkusen parempi sokkeli vielä ja nopeutettu myös sitä työmaa läpimenoaikaa. Ja sitten siinä oli sitten, vai jos on paalukohe, niin se onnistuu sinnekin, eikä ollutkin näin. Joo, onnistuu paalutettuna tai maavaraisena. Joo, paalutettuna, niin meillä on paalulaatta. Joo. Laatta voidaan tehdä, minkä päälle voidaan sitten sokkelielementti laittaa. Ja siitäkin oli omia etuja siinä paalulaatossa. Eikö se ole, että se voi tehdä matalampana, jos on paalulaatalla tehdä, niin että tarvii pikkasen vähemmän maansiirtoja tai tämmöisiä? Joo, totta kai pyritään mahdollisimman matalana, ettei tarvii syvälle kaivaa tuon maahan, että se maansiirto maksaa aina. Joo. Että optimoidaan se kaivuusyvyys tuolla rakenteella. Että yritetään mahdollisimman kustannusten tai kokonaistehokkaasti tehdä se pohja- ja perustustyöt. Mikä... Kyllä. Ja sitten, sitten nollakorkoon, niin meillä on yksi sopimus, yksi kiinteä hinta, yksi vastuunkantaja. Se on niin kuin helppo, että pankkiinkin menet paperin kanssa, että tämä maksaa tämän verran ja se budjetti pitää. Et siinä ei tarvitse niin kuin ääniväristen sitten pankinjohtajan luo mennä, että kun meni 20 tonnia maatyöt pitkäksi tai jotain. Että nyt pikkasen saattaa niinku kuumattaa aina. Että näinä aikoina varsinkin, kun varmaan tuo rahoitus saattaa tiukentua nyt, jos yhtään niinku painuu taantumaan tai jotain muuta, niin siinä on niinku merkittävä etu myöskin. Eikä tarvitse sitten kovin monelle urakoitsijalle soitella. Että yritetty tehdä silleen helpoksi, että meillä on koko paletti itsellä. Joo. Hyvä. Mä varmaan nyt voisi lopetella. Jos tulee vielä kysymyksiä tuossa vielä viimeisillä sekunneilla, niin voi vielä laittaa, mutta me varmaan vastataan sitten seuraavissa liveissä näihin kysymyksiin. Antaako se minkin mulle? Voit mennä vapaasti liikkumaan tuonne. Niin, jos tulee vielä kysymyksiä, niin laittakaa tuohon, niin me vastataan vaikka sitten seuraavassa uudessa liveissä tai uudella videolla. Ja tosiaan, niin nyt kannattaa käydä tutustumassa tähän perustavan nollakorkoon ja e-kivi. Palvelu nollakorkosta on semmoinen nollakorko.perustava.fi, niin siellä sivulla on niin hyvin tietoa siitä meidän nollakorkopalvelusta. Ja jos saat vaikka kuullut semmoisia kauhukertomuksia siitä, että budjetti petti pahasti, tai maatyöt maksu tuplasti enemmän, mitä oltiin kuviteltu, tai että se muutenkin oli, niin elämä lopetettiin niin koko rakennushankkeen ajaksi moneksi vuodeksi, kun se oli niin kova homma se projektijohto. Niin nyt tämä nollakorko ratkaisee sen, että ei tarvitse välttämättä sitä perhettä vetää ihan pönäriin asti. Että me hoidetaan se rakennushankkeen vaikea osuus pohjaa perustustyöt yhdellä sopimuksella, yhdellä hinnalla ja ennalta sovitussa aikataulussa ja budjetissa. Kansi käy perehtymässä siihen ja siihen voi tosiaan kytkeä tämän nollakorkopalvelun nyt. Mut jos ei tule muita kysymyksiä, niin mä voisin tämän liven lopetella nyt tähän ja jatketaan taas sitten seuraavalla kerralla. Mä kurkkaan vielä kamerat, onko tänne tullut uusia kysymyksiä. Niin joo, ei ole tullut muita kysymyksiä, niin palataanpa taas sitten seuraavissa liveissä asiaan.